29. päivä toukokuuta 1997 Erik Lindströmin syntymäpäivä muuten. Ja haastateltavana on Roni Krank. Tervetuloa. Kiitos. Ja lähdetään näistä tämmöisistä välttämättömistä ja tärkeistä asioista, kun syntymäajat ja paikat ja niin edespäin. Se on 13.5.31 Helsingissä. Joo. Ja perhe oli... Perhe, tarkoitatko vanhemmat? Niin, vanhempia ja sisaruksia. Äiti Margit Krank, joka oli kotoisin Pietarsaaresta, ja sitten isäni Leo Krank, joka toimii lääkärinä Nokialla. Aha. Just, ja sisaruksia? Niitä ei ole, minä olen. Ainoa lapsi, okei. Okay. Ja anna vielä tämänhetkinen osoitteesi. Se on Jokikatu 59 06100 Porvoo. Minkä ikäisenä aloitit soittamisen? Se oli kyllä, kun minä kävin koulua silloin, kun minä olin jotakuinkin 17 vuotta vanha. Aha, sä et ole mikään ihme lapsi ollut. En ole. Aloitit aika myöhään. Joo, siis tarvitaan lähinnä tätä tanssimusiikkaa. Niin. Aikaisemmin kyllä joskus silloin, kun olin 8-9-vuotias, mä otin pianotunteja. Niin, joo, no sit se, mutta se on ihan se jo normaali aloitus. Se on normaali, joo. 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 Mitkä oli sitten tämän kevyen musiikin aloittamisen aiheena? Se oli lähinnä, mä pidin siitä musiikista. Ja sitten rupesin vähitellen soittamaan nuoteista, ja sitten kun nämä nuotit ei riittänyt enää, rupesin itse ei säveltämään, vaan soittamaan, mitä minä olin kuullut radiosta. Jaha. Joo. Tavallaan niin kuin transkriptioita päässä. Joo. Aha, oliko teillä jotain kaveripiiriä tai tämmöistä? Minä muistan trumpetistin, jonka nimi oli Esko Pajamies. Joo. Joka me asumme hyvin lähellä toisiamme silloin Helsingissä oltiin hyvin paljon yhdessä ja kyllähän me soitettiin hyvin paljon yhdessä. Joo. Joo. Eskohan soitti pitkään myöskin 60-luvulla, mutta hän ei ollut sitten sun bändissä enää. Ei. Hän ei ikinä ollut. Ajahan, ei. Se oli vaan tämmöinen alkusysäys hänen kanssaan. Joo. Joo. Tyylikäs soittaja. Kyllä. Sääli, että hänkin poistui niin kuin inhimillisesti katsoen ennen aikoja. Kyllä. No mites mennään vielä sinne ihan 7-vuotiaaseen, niin miten tämä opiskelu kävi? Se oli erittäin kuulussa opettaja Heidi Sundblad-Halme. Ai jaa. Joo. Ja hänen luonaan minä kävin, oliko se 2 kertaa viikossa, soitin 1,5 tuntia. Joo. Hän oli erittäin ankara. Ai jaa. Erittäin ankara. Tuhosiko mahdollisesti kipinää? Ei, minä lopetin sieltä. Ai niin, sä otat kuitin. Joo. Joo. Mutta se kesti kyllä mulle useampia vuosia, ehkä 4-5 vuotta. Muistatko minne asti sä pääsit niin kuin tässä klassisessa, mitä sä soitit? Ne oli lähinnä klassisessa musiikissa, se oli lähinnä, jos mä muistan oikein, että se oli oopperamusiikkia ja operetteja. Ai jaha. Joo. Joo, että siinä oli kuitenkin tämmöinen kevyt kivivahdus. Kyllä, kyllä. Että Lehaaria ja Kalmaania. Aivan, joo, nimenomaan. Joo. No sitten jos mennään, sä hermostuit tähän ankaraan opettajaan ja sen mukana tietysti meni tämä klassinen musiikki. Menikö se saman tien kaivoon vai harrastit sä sitä rinnan sit kevyen musiikin kanssa? Siis minähän kuuntelen kaikkea musiikkia, mutta minä, se loppui kyllä sillä tavalla, että minä rupesin soittamaan tämmöistä kevyttä musiikkia, mistä minä pidin, joka oli... Siis musiikkia, ei tämän päivän musiikkia ollenkaan, mitä niin. Nyt voi sanoa, että siinä oli melodia, siinä oli sointuja, jotka tyydyttivät. Okei. Okay. Joo. No ketkä oli sitten niin kuin
ketä sä ihailit silloin kansainvälisistä tai suomalaisista muusikoista? Kansainvälisistä, jos puhutaan orkesterita, niin se oli Count Basie, Harry James, Tommy Dorsey ja Glenn Miller. Joo, ne oli nämä. Joo. Ja kyllä ilmeisesti tämä Count Basie jäi, niin kuin Count Basie ja Glenn Miller jäi eniten mieleen, koska myöhemmin me soitimme melkein pelkästään heidän musiikkia. Niin, tämä sun mini big band, idea, niin joo. Se toteutti näitä. Joo. Näitä juttuja, joo. Oliko niissä muuten, no siihen ehkä palataan myöhemminkin, mutta siltä varalta, että emme muista kaksi vanhaa, muista palata siihen, niin blankattiinko silloin niin suoraan niitä Heftin tai joo. Et niistä otettiin kaikki oleellinen? Kyllä, joo, kyllä. Joo. Ja nyt sehän oli niin, että tämä pianolla ei saatu mitään aikaan, jolloin se oli oikeastaan Jaakko Salo, joka pyysi minua soittamaan hanuria, mitä minä ikinä osannut, enkä osaa vieläkään. Ja joka niin kuin täytti nämä puuttuvat orkesterisektiot. Joo. Että sanotaan, että meillä oli saksofonisektio, niin minä soitin, meillä oli saksofoni liidissä ja sitten minä soitin hanurilla nämä mun puuttuvat stemmat. Joo, trumpetit. Joo. Se oli kyllä mahtava suoritus ja se teidän EP, jossa on nämä neljä biisiä, niin se on kyllä aika hienoa. Joo, vaikka jälkeenpäin kun kuuntelen, niin kyllä siinä on erittäin paljon virheitä ja äänityskin on alkeellinen. No joo, mutta palataan vielä takaisin sille vähän vanhempiin aikoihin, niin miten kotona tähän harrastukseen, varsinkin sit siinä vaiheessa, kun siirryt kevyeseen musiikkiin, miten kotona suhtaudut? Ei negatiivisesti ollenkaan, vaan kyllä se oli positiivista, paitsi silloin, kun tämä hetkellä, mikä nimessä oli, joka oli Emin, johtaja trumpetisti Kruunkista. Kun hän kerran tuli meille ja soitti trumpettia ja isoäiti, niin siis trumpetti hän oli aika voimakas. Joo. Mutta hän oli toisessa huoneessa siinä vieressä itki. Koska se äänestä oli niin kamala musiikkia, niin kova. Hän itki sen takia, ei liikutuksesta. Ei ollenkaan, päinvastoin. No kannustiko se vanhemmat senkin jälkeen, kun sä olit ilmoittanut, että kyllä. Että sehän oli pelkkä harrastus. Niin. Joo. Joo. Sen ohella, että mä opiskelin koko ajan. Siis sun oma instrumentti, se oli alun perin? Se oli piano. Talon piano. Piano. Ja sitten se muuttui vibrafoniksi välillä. Ja sen jälkeen tuli tämä kuuluisa hanuri sitten. Niin. Joo. Muistatko vibrafonin, mikä minä vuonna ja sä hankit sen ja muistatko merkkiä? En muista merkkiä, mutta se oli valmistettu Vaasassa. Ei, se oli tämä kombi. Kombo. Kombo se oli. Joo. Hyvä soitin. Juu. Se meni kerran rikki. Ja sitten päätin, että nyt ostetaan oikein kunnon vibrafoni Ruotsista. Ja sehän oli siihen aikaan hirveän vaikeaa, nämä tunnemääräykset. Ja silloin kun me käytiin soittamassa siellä, niin silloinhan piti olla lista, mitä soittimia meillä oli mukana. Että voi tarkistaa, että näin tulee takaisin, vaan samat soittimet, ei tule liikaa. Sitten mä tein lista, missä oli rummut, trumpetti, saksofoni ja hanuri. Ja siinä onkin myöskin vibrafoni. No sitten kun tämä tulitarkastaja tuli sinne katsomaan, kysyi missä on trumpetti, se on siellä, no missä on saksofoni, se on siellä, rummut on siellä, joo, no missä on vibrafoni, se on siinä laukussa. Aja. Joo, hän kruksasi sen ja sitten kun tuli takaisin, meillä oli oikea vibrafoni mukana. Aja. Ja hän näkee, että se oli kruksattu ja kaikki. Joo. Ja se näin vähän on, mun ensimmäinen vibrani tuli Heikki Malmbergin rumpujen
jaha. Rumpulistassa. Sven Asmussenin bändin pikkainen liidi, joka Eki Lindström oli tämän päivän syntymäpäivä sankari, oli sieltä jotenkin hoitanut. Okei. Miten sitten jatkossa, oletko sä keyboardeihin horjahtanut? 4 vuotta sitten, siihen asti me olemme päättäneet, että ikinä ostaa semmoista, koska se minusta kuulosti niin keinotekoiselta. Mm. 2 vuotta sitten minä kävin erässä musiikkiliikkeessä ja tapasin Frank Robsonin ja minä juttelin hänen kanssaan ja hän sanoi, tule kuuntelemaan. Niin hän teki jotain tämmöisen laitteen kanssa ja kytki kuulokkeet minulle ja minä soitin sillä ja minä en uskonut korviani, koska se mitä minä kuulin, se oli nyt tässä esimerkiksi, se oli saksofonisektio ja basunasektio. Ja ne soi niin aidosti, että mä ostin sen heti paikalla. Ja sen jälkeen mä oon käyttänyt sitä. Ja kerran Pentti Lasanen oli luona, niin mä soitin hänelle. Hän sanoi, että hän ei kuule eroa oikeasta ja keinotekoisesta. Niin. Se oli niin hyvin tehty. On ihme vehkeitä. Että sanoisin vielä, että jos silloin, kun meillä oli tämä big, niin sanottu big band, jos silloin olisi ollut tämmöinen laite mukana, niin se olisi ollut aivan valtava. Niin. Niin totta kai siitä saa paljon enemmän saudeja ulos kuin haluaisi. Mutta siinä oli taas sitten oma viehätyksensä ja sitähän sanotaan soittajien keskuudessa edelleenkin Miller Soundiksi pikkubändillä. Että kun on hyvä klarinetisti, joka soittaa puhtaasti ja korkealta, niin sitä voi tehdä vaikka kvartetilla. Kyllä. Saa aika hyviä. Mutta kaikkihan on kiinni myöskin sovituksista. Aivan. Ettei se tule liian yksitoikkoa. Aivan. No miten tämä treenailu sitten, kun Jats Kärpänen purasi, niin miten sitten... orkesterin kanssa? Niin, tai ylimalkaan henkilökohtaisesti myöskin siihen oma... Että miten sä siihen Jatsin maailmaan niin kun harjoittauduit? Että... No minä luulen, että hyvä syy, että siitä tuli niin hyvä, oli kai se, että me huomattiin alussa jo, että täytyy olla sovituksia. Ja sitten ruvettiin kirjoittamaan sovituksia. Ei mitään vaikeaa, mutta ne oli kuitenkin sovituksia, jolloin se teki sen niin paljon mielenkiintoisemmaksi. Mm-hmm. Ja harjoitus alkuaikana, se tapahtuu kyllä paikan päällä, mihin meidät oli tilattu soittamaan, siis ennen kuin soitto alkoi osittain. Ja sen jälkeen, kun tuli enemmän soittoja, jos me oltiin lauantaina sunnuntaina jossain samassa paikassa, niin harjoiteltiin sunnuntaina päivällä. Jolloin oli mukana nämä uudet sovitukset, joten me käytiin läpi ehkä sillä tavalla, me saatiin joka kerta noin 2 tai 3 tai 4 uutta sovitusta. Joo, se oli se ei ollut kovin tavallista, jos sanotaan, että jos Helsingistä lähti lauantaina 100 bändiä eri puolille Suomea, niin niistä oli ehkä 10 semmoista, joilla oli arrattu. Niin. Arrattu on musa. Aivan. Se oli tietysti hyvä keino erottautua ja antaa ammattimaisuuden kuvaa. Mutta mä luulen kyllä, että nämä esikuvat, mitä meillä oli, niin jotta saisi aikaan semmoista musiikkia, mitä he soittivat, niin se oli pakko tehdä sovituksia. No miten sitten, oliko sulla, kun kuitenkin olit nuori mies silloin, kun tämä bändihomma alkoi, niin oliko sulla vielä silloin jotain, kävitkö jonkun luona kouluttautumassa, otitko tunteja? Se meni sitten idolipohjalle ja levykuunteluun. Joo. Aivan. No mites konsertit? Kävitsä näissä Jatpin ja Einion veljesten? Joo, usein. Ei nyt kaikki, mutta enimmäkseen sehän oli niin uutta silloin, että kyllä minä kävin niissä hyvin tiivisti.
Oletko sä tuota, kansainvälisissä ympyröissä pyöriä tässä mielessä, että oletko käynyt festivaalilla? En ole joo, käynyt. En. No miten sitten, tuota, tää, sustahan tuli myöhemmin sitten tämmöinen levytuottaja tai studiomies, niin minkälainen sun levykeräily ja mitä se, kuinka laaja se on ja mihin se suuntautuu? Se oli edelleenkin, näitä isoja orkesteria, joilla oli hyvät sovitukset ja joiden soinnutus oli siis mielenkiintoinen. Lauluyhtyeitä myöskin kiinnosti hirveästi ja kiinnostaa edelleenkin. Viimeksi mä kävin konsertissa, se oli Hanasaarissa ja tuolla, siellä oli semmoinen ruotsalainen yhtiö kuin The Real Group. Ja mä ostin heti kaikki mitä löytyy. Joo, se on loistavaa. Fantastinen. Joo, sitä moni pitää parempana kuin Manhattan Transfer. Niin. Eli sitten silloin oli enemmän musiikkia. Se oli todella elämys. No joo, sä kerroit jo sitten tuosta harjoittelusta, että käytettiin hyväksi keikat. Kyllä. Harjoittelu. Se on tietysti hyvin taloudellinen tapa. Joo. Johtuuko tämä myöskin siitä, että ei ollut tilaa, missä harjoitellaan? No sanoisin, että se oli enimmäkseen vähän vaivalloista niin kokoontua niin tämmöistä harjoitusta varten. Joo. Että sen takia me tehtiin tällä tavalla. Joo, se on kyllä, se on ollut varmasti hyvin hedelmällinen. Joo. Tosin ne oli raskaita ne keikat, kun ensin treenaat tunnin ja sitten, joo, sitten soitat 4 settiä päälle. Niin kuin on ollut. Mut silloin oltiin nuoria, niin, aivan oikein, niin sitä kesti. Joo. Miten sinäkö kirjoitit nämä stemmat ulos vai oliko Pena Lasanen? Se oli kyllä Pentti Lasanen, joka kirjoitti enimmäkseen alkuaikoina. Että sanoisin, että nämä sovitukset, mitä meillä oli nyt, kun orkesteri lopetti, 55-60% oli hänen sovituksia. Aha. Ja sen jälkeen, kun hän ei ehtinyt kirjoittaa enää, niin minä rupesin kirjoittamaan. Joo. Ja se oli erittäin mielenkiintoista ja aina hän oppi, kun tekee virheitä. Joo. Onko sulla semmoinen, että sä kuulet päässäsi, miltä se soi, vai oliko siinä tämmöistä, että piti vähän kokeilla ja sitten vaihtaa? Ei, kyllä mä kuulen. Vai sä kuulet sen? Joo. Joo. Se on välttämätön tietysti sovittajalle. On. No, mennään vähän takaisinpäin. No. Mikä oli ensimmäinen julkinen keikka ja ketä oli mukana? Julkinen keikka? Minä muistan niin paljon, minä muistan ketä oli. Joo, siinä oli semmoinen klarinetisti kuin Komulainen ja sitten siinä oli joku kitaristi vielä. Ja se oli jossain koulussa, me osattiin kolme tuotannon kappaletta ja soitettiin ylös alas. Just joo. Koko illan. Minä vuonna. Tämä oli 40-luvulla sitten. Joo. Se on 48. Joo. Että tulee tasavuosia täyteen sitten. Joo. Aiotko viettää taiteilijajuhlaa? Jää. No missä te soititte muuten tuon ensimmäisen keikan? Se oli kyllä Helsingissä, jossa on koulussa. Siitä on niin pitkä aika, että en muista enää, vaikka haluaisinkin. Niin. Onko tämmöinen Komulainen, jatkoko hän soittoa pitkään? Ei, hän oli mukana. Pois hän tippui aika aikaisin pois, hän soitti ehkä vuoden leisön. Jaha. Ja sen jälkeen hän lopetti. Just, joo. Tai kaikki ne, jotka olivat sillä mukana, niistä ei tullut mitään. Ne lopetti vähitellen. Joo. No miten sä mikä sitten on ensimmäinen oikein semmoinen niin kuin line-up, jota sä niin kuin muistelet, että siinä oli jo niin kuin ytyä? No se oli semmoinen kitaristi kuin Hannu Pitkänen. Joo. Joka
josta en ole kuullut mitään. Asuu Riihimäellä tai Hyvinkään opettajana siellä kieltävänä. Joo. Ja meillä oli kvintetti silloin, missä oli vibrafoni, sähkökitara, basso, rummut ja piano. Joo. Ja silloin me soitimme niin sanottu George Shearing musiikkia. Joo. Ja se oli enimmäkseen sitä silloin, koska se oli niin. Ja nyt puhutaan vuodesta. Jaa, mistä me puhumme nyt? 40 ja 50 ehkä. Joo. Joo, 50, 51, 52, koska vuonna 52 soitimme Klippanilla. Joo. Olympialaista aikana. Joo. Silloin 50 ilmestyi se Calvin Harpin näitä teijä ja Settelbergin the Rain. Aivan oikein, joo. Se osui juuri siihen Shearingin kultakauteen. Kyllä. No ketäs muita? Siinä olisi Hannu Pitkänen ja sinä. Ja sitten oli rummussa oli Pentti Lehtonen. Joo. Ja jos muistan oikein, niin bassossa oli Erkki Seppä. Aha, jo silloin. Jaha. Joo. Joo. Ja jos en aivan väärin muista, niin Jaakko Salo soitti vibrafonia. Niin. Joo. Onko teillä jäänyt mitään radionauhaa tai mitä soititte sitä radiossa silloin, tai teettekö mitään pikalevyä tällä kokoonpanolla? Se olisi erittäin mielenkiintoista. Mulla on yksi pikalevy. Se meidän täytyy saada. Joo. Onko se kunnossa? Kyllä. Saa käsityksen, mitä me soitamme, vaikka se on tuommoista pehmeitä materiaalia. Joo. Mutta mehän tuolla otolla voidaan sitten putsata niitä. Joo. Meillä on tulossa vielä, meillä on 6 levyä nyt ulkona tämmöistä, jota on koottu näitä vanhoja kellarinauhoja ja kaikkia tämmöisiä. Niin, 6 on ulkona ja nyt yksi on työn alla, joka on niin kuin tämmöinen, se kulkee nimellä Julkaisemattomat. Jaha. Eli toimita ihmeessä se. Joo. Se tänne. Tai se on tehty vuonna 1948, muistaakseni. Joo. Mulla pitäisi olla sitä. Mulla on ollut tämmöinen ohjelmasarja kuin Nauhallista jatsiltaa. Ja siellä kun olet soittanut. Mutta nyt se on vähän jäissä se. Ei tahdo enää oikein löytyä materiaalia, mutta tähän seuraavaan levyyn ehtisi tämä. Joo. Toiminta ihmeessä. Totta kai. Ja mahdollisimman paljon tietoa siitä. Joo. Siinä lukee päälle, ketkä ovat mukana soittamassa. No hyvä. Joo. Joo. No, ja kuka oli se kaveri, joka teki niitä levyjä? Mikä se oli? Helsingissä. Olisiko hän ollut radiossa töissä samanaikaisesti? Joka teki Fonetossa näitä. Joo. Näitä Fonetossa se on. Jos sitä mä en jaksa muistaa, että niitähän oli aika montakin pajaa, jotka näitä teki. Eikö minä toimita sen levy sun? Joo, ilman muuta. No, miten se yleisö suhtautui? Mikä on ensimmäisten keikkojen palaute, muistikuva siitä? Se oli aika hyvä. Niin. Joo. Paitsi kerran, kun meidät tilattiin aika myöhässä vaiheessa Sodankylään soittamaan. Niin. Me soitimme, mitä me ollaan soitettu, mutta se ei mennyt ollenkaan. Se piti olla ihan jotain muuta. Sitten mä ilmoitin heille, että heiltä täytyy tilata semmoinen oikeastaan, joka soittaa sitä musiikkia, mitä ne haluaa. Joo. Ja ihme kyllä he ymmärsivät sen. Niin. Joo. No tietysti me yritimme sitten soittaa sitä, mitä ne halusivat, ja kyllä se meni läpi siitä. Niin. Mutta se ei että tarmot ja valsit ei ollut silloin päällimmäisenä. Ei ollakaan. Kuvattakaan polkista ja jenkoista. Joo. No puhuttiin äsken vuodesta 1948, joka oli sitten semmoinen huippukausi sodan jälkeen. Joo. Tanssihuuma oli aivan mieletön. Joo. Niin olis teillä paljon keikkoja? Ei. Se oli paljon, jos se oli joka toinen, siis tämä Hannu Pitkäsen aikana se oli suurin piirtein joka toinen, joka kolmas viikko. Niin, että se oli tämmöistä nykyisin. Niin, aivan oikein niin kuin sanoin. On palattu taas takaisin siihen. Joo.
tämmöiseen vähäisempään määrään. Joo. Ja mistä sä luulet, että johtuu tämä, että te ette markkinoinut tai ei osattu markkinoida. Niin, ette osannut markkinoida. Ei. Ette soittanut paljon radiossa, nehän yleensä poiki heti kyllä sitten ne radiojutut. Ja minä muistan, että silloin kun me yritettiin soittaa radiossa, tai siinähän piti suorittaa koesoitto. Niin. Niin minä muistan vieläkin, että kerran ilmoitettiin, että meitä ei voinut hyväksyä, koska nämä meidän improvisaatiot eivät ollut taloudellisia. Ja minä ihmettelen vieläkin, mitä se tarkoittaa. Ilmeisesti, se oli sitä 3 minuutin kiekon aikaa, josta olette soittanut 2 koorusta per nuppi peräkkäin. Joo. Ja epätaloudellista radioajan käyttöä, kun niin 5 kestää 5 minuuttia. Joo. Niin, sitä se oli. mutta varmasti niin kuin musiikillisesti puhtauden ja tämmöisen kyllä, puolesta, ei siinä, että se meni. Joo, joo, kyllä. No mites mitä muuta musiikkia sä sitten soitit, niin kuin sanotaan taloudellisessa mielessä, kuin jatsia? Että sitten kun se Sodankylän kokemus oli takana, niin mitä sitten rupesi tapahtumaan? Ei mitään erikoista. Enimmäkseen mehän kierrettiin täällä Etelä-Suomessa osakunnissa erittäin paljon. Ja siinä hyväksyttiin, tai pidettiin oikein paljon tästä musiikista, mistä me soitimme. Ja me jatkoimme sitä tekemällä uusia sovituksia, uusia kappaleita. Mutta ettekö te säästänyt Letkiksen? Joo. Me sen teimme levylle. Niin. Joo. Niin. Ja siinä oli se suuri virhe. Silloin me olisi pitänyt lähteä maailmalle. Niin. Tämä kappaleen kanssa. Kyllä. Ja se oli erittäin suuri virhe. Niin, ettei lähdetty. Joo. Joo. Ei Raunokaan lähtenyt siis. Ei. Joo. Ei tullut mieleenkään. Niin. Häntä kiinnosti ainoastaan se, että se julkaistaan mahdollisimman monessa maassa. Niin. Ja hän saa sillä tavalla rojalti siitä, mutta siitä olisi voinut tulla. Joo, se oli suuri virhe myöskin, että sitä ei aikanaan lähetetty tuonne Eurovisio-kisoon. Joo, tai siitä tehtyä joo versiota. Kyllä. Mm. Kyllä. Nämä bändit on ollut sulla niin kuin sun nimissä ilmeisesti oli 20 vuotta. Joo. Jotakin. Joo. Mutta minä muistan, että myöskin tämä Hannu Pitkäsen session jälkeen minä soitin Jorma Veneskosken kanssa vuoden. Joo. Vierailin siellä. Mutta sen jälkeen tuli tämä orkesteri, missä oli Jaakko Salo. Jaakko Salon mukana. Ei se monta vuotta kesti, mutta sitten kun mä pääsin armeijasta, niin silloin syntyi juuri tämä Big Band -orkesteri, missä oli ensin 5 miestä, mutta sitten lisättiin vielä 1, että meillä oli 6. Siinä oli enimmäkkäin niin kuin trumpetti ja sitten vasen, joka soitti tenoria, kuilu ja klarinetti, ja sitten meillä oli bariton saksofoni. Plus sitten bassorummut ja pianot ja hanuset. Trumpetissahan oli Jörgen. Joo. Oliko koko ajan? Joo, kunnes hän lopetti ja Lasanen rupesi soittamaan hänen trumpetistemme ja niin alttosaksofonilla. Niin. Ja trumpetilla. Ja myöhemmin trumpetilla. Joo. Ja ihme, että semmoinen ansatsi yhdistelmä. Joo, se on. Ja se soittaa sitä niin soittaa. Maukkaasti. Joo. No baritonissa oli, siellä oli Jonasson ja Karjalainen ja Gusse Rössi. Gusse on soittanut baritonia. Joo. Ja kauan. Joo. Eikö hän ollut tenori? Tietysti hän soitti tenoria. Joo, se käyttää. Sitä ei moni tiedäkään, että Gusse on. Mutta muistatko se, että Rauno Lehtinen soitti baritonia? Joo, sen mä tiedän. Joo. Ja se oli kyllä hyvä yhdistelmä, kun Jörgenhän soitti vähän viulua. Niin.
Ja sitten meillä oli tuota noin, Rauno soitti viulua, Jörgen soitti viulua, sitten Lasana soitti joku huilua tai klarinetti. Se soi erittäin hyvin. Siis, joo, siis kaikki sitten, tangot. Ja sitten baritonin pohjalla. Joo, joo. Joo. Kuinka kauan Erkki Karjalainen oli mukana? Hän oli varmasti 5-6 vuotta. Joo. Joo. Ja sitten hän muutti tuota noin Espanjan ilmeisesti. Joo. Joo. Tämä lopetti ensin ja sitten hän oli Suomessa ja sitten muutti Espanjan. Joo. No sä jo mainitsit tuosta keikoilla tästä tuota musiikkimakujen erilaisuudesta ja niin tuota, että te mukauduitte sitten jossakin määrin yleisön vaatimuksiin. Joo, joo. Mutta ette kuitenkaan ilmeisesti niin kuin kovin mielellänne. Ei. Ei, mehän yritimme soittaa. Meillä oli se vakio repertuaari, mitä me yritimme soittaa mahdollisimman paljon, mutta jos ei onnistu, niin no niin, jatketaanpa, kun käännettiin tuota nauhaa, niin tuo jatsin ja muun musiikin suhteesta olimme puhumassa, että tuota, sitä joutui niin kuin mukautumaan vähän yleisön mukaan, mutta ilmeisesti ei kovin, te ette ollut kovin halukkaita siihen. Ei, mehän soittaisimme, olisimme soittaneet mieluummin sitä, mitä me halusimme, mutta kyllä oli tilanteita, missä oli pakko soittaa Helsingin kaupungintalolla, kun oli suuret juhlat. Me olimme 2 tai 3 kertaa soittamassa niissä. Ja silloinhan soitettiin kaikki nämä klassiset tanssit. Anis van Pari Katri ja kaikki ne. Ja Wiener valssia ja tango ja humppa. Joo. Mutta myöskin foxia sitten. Joo. Myöhemmin. Meillä oli aika laaja repertuaari sitä silloin pitäen. Joo. Ja nimenomaan osakunnissa soitettaessa oli akateemiset tanssit, joo. Niin kuin niitä silloin sanottiin. Kyllä. Ja oli välttämättömyys. Joo. Teidän, tuota, kun muistan oman kokemukseni teidän bändistä, oli se, että te ette tyrkyttäneet sitä jatsillista osaa, niin kuin moni, sanotaan Olli Häme ja joku Kalevi Hännisen kokoonpanot ja näin. Ei. Vaan että te tuota, teitte semmoista. Meillä oli oma linja. Omaa linjaa, joo. Ja se oli varmasti se, joka teki siitä tuotteen, niin kuin nyt jälkeenpäin ajatella. Se oli bändinä hyvin selkeä tuote, että joo. Yleisö, joka tuli teidän paikkoihin, niin tiesi mitä saa. Kyllä, kyllä. Olisi tämä, niin kuin, olisi teillä oikein puhetta tästä, tämä mielenkiintoinen tuotekehittelykysymys? Ei, se tuli kyllä itsestä. Se tuli itsestä. Se tuli itsestä, joo. Vaikka teillä oli hyviä solisteja, Masanen ja sinä ja minä Jörgen ja joo, Jörgen oli hyvä, Masanen oli hyvä, Rauno Lehtinen oli hyvä ja Kusse Vessi oli hyvä. Minä en ole ikinä ollut noin siis tämmöinen ad libitum soolosoittaja, vaan minä olin enemmän tommosen niin kuin taustatekijänä ja harjoittelin soinutus ja semmoista. Niin. Joo. Mistä se sitten johtuu, että tämä bändi oli niin alusta alkaen sun hoidossasi? Oletko sä liikemies enemmän kuin joku Lasanen? Ei. Lasanen oli vähän niin kuin, ja on edelleenkin vähän professorityyppi. Hän ei halunnut sitä tehdä. Niin. Ja Jörgen ei puhunut suomea, eivätkä muut, ei ne välittänyt sitä. Joo, se jäi niin automaattisesti sulle vaan. Joo. Nyt enemmän taiteilijoita vielä kuin sinä. Kyllä, joo. Joo, se on yksi ammattien joukossa, band leader, että se, tuota, se on liikeyrityksen hoitamista. Näin on. Joo. Joo. No mites tuota, nämä bändit sitten jatkossa, niin
Oliko se sitten niin, että jonnekin sinne 6-7, kun sä perustit sen studion, niin siihen sä sitten varsinaisesti tämän bänditolkun lopetit? Ei. Silloin kun mä olin vielä Filmuksissa töissä, niin silloin mulla oli vielä orkesteri. Eli vuonna? Mitkä vuodet sä olit Filmuksilla? Jaha. Ne oli 8 vuotta musiikkia, se oli noin 64. Jaha. Silloin olin Filmuksissa. 60-64. Ei 64, siitä eteenpäin. Siitä eteenpäin. Joo. Joo. Jotain, sanoisin, 5 vuotta. Joo. Ja siinä aikana mulla oli vielä, me lopetettiin 67. Joo. Että siinä aikana, kun mä olin siellä töissä, niin mulla oli tämä bändi myöskin. Joo. Ja sen jälkeen Musiikki Fatsa perusti studiossa, ja jolloin minä siirryin sinne. Joo. Ja sitten mä olin siellä, miten oli nyt, aika kauan, kunnes minä sain potkut sieltä. Niin. Koska mulla oli... Mistä syystä? Se johtui siitä, että mä olin perustanut kasettimonistamon Helsinkiin. Se oli ensimmäinen, Suomen ensimmäinen kasettimonistamo. Joo. Joka toimii erittäin tehokkaasti. Onko se siellä neitsypolulla vai? Ei, se oli akkuteollisuus, joka oli siellä. Aijaa. Joo. Mutta tämä oli jossain Haarossa. Aha. Joka sitten siirrettiin, tehdä siirrettiin Riihimäelle, missä se kasvoi liian paljon. Ja samanaikaisesti, ei kun se oli kai 4 vuotta sen jälkeen, kun minä olin perustanut tämän kasettiin monistamaan, niin Musiikki Fatsa päätti myöskin perustaa semmoisen. Joo. Ja se teki tämän tilanteen vähän epävakaiseksi. Joo. Ja sen. Mutta sen jälkeen, kun minä lopettiin sieltä, mä ostin Jaakko Pöyryn pojalta hänen studionsa, joka sijaitsi Pitäjämäellä, ja olin siellä 2 vuotta, jonka jälkeen Mosse Wikstedt löi studionsa, jolloin se ostettiin myöskin. Joo. Ja oletko siirtänyt kaiken nyt sitten Porvooseen? Oletko siirtänyt koko tämän homman Porvooseen vai? Ei. Onko he edelleen täällä? Ne on täällä, mutta nämä mennä sitten. Joo. Ne huomasin vain, että nämä investoinnit ne kasvoivat niin hirveän suureksi, että jos halusi pysyä mukana näissä hommissa, niin tämmöinen 1 000 000 markan investointi, se oli hyvin pieni summa, joka piti saada jostain. Ja se ei... Sehän on kuin avaruuslennon ohjaamo. Niin on, nykyään. Ja muistan, mä kävin ekan kerran sun luona siellä Finvoxissa, kun se pöytä oli uusi. Joo, se on mahtavaa. Joo. Saa katsoa oikein. Joo. Kääntää koko päältä. Joo. Kyllä. Semmoista. No sä olet siis kuitenkin elänyt musiikilla. Joo. Miten sä kuvailisit, niin kun, mikä sun pääammatti se on ollut? No minähän valmistuin ekonomiksi kyllä korkeakoulusta, ja siitä mulla on ollut hyötyä kyllä, kun mulla oli myös studiot. Niin. Ja siellähän oppii kaiken näköistä yleiskasvatusia ja näkemyksiä asioista päältäpäin vähän paremmin. Ja kyllä siitä oli, kyllä mulla oli hyötyä näissä studiohommissa, että miten piti hoitaa. Sä olet joku musiikkiyrittäjä, voisiko niin sanoa? Joo, kyllä. Kyllä. Joo. Mutta miten sä kuvailisit sun pääammattias? Toimitusjohtaja? Viivasoittaja. Joo. Niin, se on tämmöinen, musiikin tekijä. Joo. No onko sulla ollut mitään sivutoimia sitten, jos nyt sanotaan, että musiikki on niin kuin se päätoimi laajasti otettuna, niin oletko sä tehnyt mitään ekonomihommia muuten? Ei, paitsi näissä studiossa. Niin, silloin on ihan radikaalistunut. Joo.
Ei mulla semmoista. Joo. Ei. Eli se on täysin musiikin ammatti. Tätä vaan niin kuin sen takia, että me saadaan sitten niin jonkunlaista kuvaa siitä, että ketkä eli pelkästään musiikilla ja sitten kuinka suuri osuus muilla ammattialoilla on ollut siihen kokonais... Joo, sanoisin näin, että koko ajan kun mulla on ollut orkesteri, minä olen ollut töissä muualla. Niin. Samanaikaisesti. Joo. Ja se teki sen kyllä aika raskaaksi. Onhan se selvä. Joo. Mutta silloin kun on nuori, niin jaksaa hyvin paljon. Kyllä. Joo. Ja musta se oli vuonna... Se oli kai 52 olympialaista aikanaan. Ja silloin me soitimme joka ilta Klippalilla kello 2 asti. Sitten me olin Paperiliiton hommissa päiväsaikaan. Joo. Ja soitin Primulassa ruokatunnilla. Että se... Mutta mä en ollut sairaalaan kuukaudeksi sen jälkeen. Niin, joo. Meni burn out. Joo, kyllä, kokonaan. Joo. Se on vähän sama kuin opiskelin Jyväskylässä. Päivät meni siellä ja sitten oli Jyväsovissa soitto kello 12 tosin vaan. Ja sitten mä vaihdoin portsaritakin päälle ja yöportsariksi. Oi. Sitä ei tietysti tapahtunut pari kertaa viikossa, mutta kuitenkin. Kyllä se on ollut aika moista. Joo. Ei tänään enää. Ei. Niin. Ei. Miten sun säveltäminen, sovittamisesta oli jo puhettakin, että sä oot tehnyt sitä paljon, mutta miten säveltäminen, onko biisejä paljonkin? Ei, hyvin vähän. Tämä syksyn sävel ja Eurovisio. Niihin mä oon lähettänyt joskus sävellyksiä omasta mielestäni, niin tietysti erittäin hyvät, mutta mielestäni vähän ei oikein hyviä. Se ei saa mitään. Mä kuuntelen myöskin muiden sävellyksiä. Miltä sitten, oot sä toiminut opettajana? En ikinä. No sitten tämä radio ja TV-homma, siitä olisi kiva kuulla sen kuvaus, että sen jälkeen kun te olitte läpäissyt sitten tämän Yleisradion testin, niin... No sitten se oli paljon helpompaa. Miten te niitä hommia hoidatte? Siis millä tavalla? Niin, että markkinoitte sitä itseänne vai pyysitkö radio tai... Ei, me tai piti toimittu. Soittaa sinne ja kysyä, että saadaan, kun tehdään. Toimittaja Annola antoi luvan sitten. Niin. Joo. Heikki oli jo silloin. Joo. Silloin siellä tuotannon puolella. Kyllä. Joo. Että se me tehtiin hyvin paljon nauhoja kyllä. Ja sitten me tehtiin hänen pyynnöstä meillä oli bassorummut, Hammond urut ja trumpetti. Me tehtiin akkuteollisuuden studiossa sillä tavalla. Minähän toimin äänittäjänä silloin siellä ja pyysin herroja soittamaan ensin. Ja tein kaikki säädöt valmiiksi. Ja sitten minä pyysin Jörgen soittamaan urkoja ja tein ne säädöt. Ja sitten kun kaikki oli selvä, niin minä pistin äänityksen päälle ja sitten tehtiin kappaleita. Niin. Kukaan ei hoitanut sitä äänityksen, vaan me hoidimme sen itse. Automaattinen. Joo, hyvin automaattinen. Ja me tehtiin varmasti 10, ehkä 15 nauhaa sillä tavalla, tai ohjelmaa sillä niin, tavalla. Joo. Ja mä olen jopa, Jörgen on saanut jotain nauhoja käsinsä, mitä on ilmeisesti hänen levyllä. Joo, niitä juuri. Ahaa. No oliko tämä Pentti Lasasen, sen toikumme, mikä tuli tällä meidänkin levyllä, tämä Billy Eckstein juttu, niin oliko se tällä tavalla tehty? Ei, se oli kyllä aidosti tehty. Se oli aidosti tehty. Joo. Että me tehtiin tausta ensin ja sitten. Lauloiko Lasanen keikoilla näitä tämmöistä Eckstein-stailia? Ei. Sammy Davis. Siis kovin monta kappaletta hän ei laulanut. Sanotaan, että hänen repertuaarissa oli ehkä korkeintaan 10 kappaletta. Joo. Olisi ne tämmöisiä ballaadeja pääosin vai olisi ne enimmäkseen ballaadeja?
Musta se on aika hämmästyttävä juttu se, se tuota... Eikö se ole kaunis? Se on mielestäni. Se on fantastinen. Sitä ei, joo. Jos se pannaan sokkotestiin, niin kukaan sano, että se on suomalainen. Joo, ei. Joo. Kyllä, kyllä. No, mites sitten tää sun mini big bandis, niin oliks teillä tuota, järkkäskö Jörgen tai kukaan muuta, että itse, sinä itse, niin tuota, keikkoja maailmalle, että kävitte sitten? Me käytiin varmasti 3-4 kertaa Ruotsissa ja sitten kerran me kävimme Kööpenhaminassa, missä oli erittäin iso konsertti. Siinä oli Monika Zetterlund mukana ja minä en muista mitään muita kulusuksia siinä oli. Ja se oli valtava syksy kyllä. Me soitimme Skylarna ja sitten hetkinen, Alexander Custom to Her Face, semmoinen hidas kappale ja tuota, me saatiin kyllä niin hirvettävästi aplodeja, että Mosse Wigstedt soitti välittömästi konsertin jälkeen meillä sinne ja onnittelin sanotaan, että kun Tanskan radiossa tuota, annettu näin paljon aplodeja aikaisemmin. Joo. Kato vaan, live audience. Joo, kyllä. Se on mutta tapa, joka saisi olla edelleenkin enemmän voimassa. Joo. Se on se tunnelma ihan eri kun teet studio. Joo. Kylmää studiotyötä joku hikisen porukan kanssa. Joo. Joo. No tuota, paljonko sulla on levytyksiä? Siis omia? Omia, niin. Ainoa LP-levy, mikä me tehtiin vuonna 1964 Emille, joka on edelleenkin oikein hyvä. Mä kuuntelen mielellään sitä, koska se on hyvin tehty. Ja, ja sitten me tehtiin hyvin paljon Raunon kanssa EP-levyjä, Raunon sävellyksiä. Ja sitten me tehtiin Mosse Wigstedtille myöskin jotain muuta semmoista, mitä Mosse itse halusi, että me oltaisiin soitettu. Mutta kovin monta levyä me ei olla tehty. No voisiko niistä saada eksemplaarit tänne, koska meillä pitäisi olla tämmöistä kaikkea. Sulla ei ole vai? Ei me kaikkia ole. Ootko puhunut Raunon kanssa? En. Kannattaisiko puhua hänen kanssaan? Minä voin katsoa kyllä mitä mulla on, mutta hänellä on kyllä hirveän paljon. Joo. Tai hänellä pitäisi olla kaikki ne, mitä on olemassa. Joo, no sitten se on... Mehän voidaan tietysti ottaa niistä kopiotkin, että jos ne on ainokaisia kappaleita, mutta... Joo. Siis ne, mitä mulla on vain yksi kappale kutakin. Mutta kyllä saat ne lainaksi ihan minua, jos mä vaan... Kopioidaan täällä. Joo. Kyllä sä saat, minä mistä ennäisenä mä lähetän sulle. Joo. Siis ensinnäkin tuo pikalevy. Joo, se on. Plus muut. Joo, sen mä tein ihan muut. Hyvä. Joo. No tuota... Niin sen jo mainitsitkin, että teette kovin paljon festivaalikeikoilla täällä Suomessa. Ei. Silloin niitä ei vielä oikein ole. Ei. No miten sä luonnehtisit edustamaan musiikkia ja yhteiskuntaa, miten se on niinä vuosikymmeninä kehittynyt, kun sä olit mukana? Miten se on kehittynyt? Niin. Minä sanoisin kyllä, minä en pidä rock and rollista ja tuommoista kitaran musiikkia. Muuttunut pahempaan suuntaan. Se ei ole musiikallista musiikkia, vaan se on niin se ei ole musiikallista musiikkia, vaan se on aivan jotain muuta, mitä en tiedä, miksi sitä voi sanoa. Mutta olen huomannut kyllä, että minulla on nyt pieni orkesteri Porvossa, joka siinä on yksi puhaltaja ja sitten bassorummat ja sitten minulla tämä ihmekone. Ja missä me ollaan käyty soittamassa kerran 2 kuukaudessa suurin piirtein, kyllä ihmiset on tullut.
jäämään kuuntelemaan myöskin nuoret. Joo. Ne ei ole ikinä kuullut tuommoista aikaisemmin. Niin. Että se sillä tavalla mä sanoisin, että jos olisi enemmän tämmöistä, sanotaan nyt vanhanaikaista, mutta ei sanota vanhanaikaista, vaan musikaalista musiikkia, musikaalisia orkestereita, niin kyllä mä luulen, että ihmiset rupeaisivat tykkäämään uudestaan niistä. Koska silloin kun mä käyn Amerikassa, sitä nyt on aika pari-kolme vuotta, niin kyllä siellä soitetaan paljon kaunista musiikkia myöskin. Aivan. Että se ei ole pelkästään tämmöistä rock'n'rollia. Joka sekin pitää kyllä sisällään myöskin kaunista. Joo. Se on niin laaja. Joo, kyllä. Mä tarkoitan tätä niin heviä ja semmoista, joka kyllä rikkoo äänivallat. Joo. Ja ruoan sulatuskin kärsii kuulemma niin siitä. Se rupeaa. Joo, aivan oikein. Se on semmoinen ihme tuntuu. Oletko saanut mitään apurahoja tekemisiin? En ole minä anonut kyllä monta kertaa, mutta en ole ikinä. Ei ole. Mitä pitäisi tehdä, jotta saisi? Se on. Sitkeyttä vaan. Niin joo. Ei siinä muu auta. Joo. Ja sitten on yrittänyt saada taiteilijaa elää. Joo, mutta ei sekään. Ei se. Niitä tulee kolme keskimäärin vuodessa kevyelle musiikille. Osa se saa? Ei. Miltä sitä tulevaisuus näyttää? Jatsin ja tämän kevyen musiikin tulevaisuus. No, meillähän on tämä loistava klarinetisti, tämä Sarpila. Niin. Ja minä luulen, että se on herättänyt paljon uusia käsityksiä siitä musiikista. Tai esiintyy erittäin paljon kaikkialla. Joo. Onkin taitava markkinoija. Kyllä. Pitää huolta asioista. Joo. Ja se on jännä muuten, että meillä on kaksi tämmöistä klarinetistia, jotka on instrumenteissaan ihan maailman huippua. Kyllä. Antti ja sitten tämä Kari Kriikku. Joo. On toisella puolella. Kyllä. Onko hän Porvosta? Kari Kriikku. Niin. Sitä mä tiedän. Ainakin hän on esiintynyt hyvin paljon sieltä. Joo. Ja Avantihan on sieltä lähtenyt. Joo. Kyllä. No, uskot sä, että jatsilla on tulevaisuutta? Sitä musiikkia, mistä me kumpikin ollaan lähtenyt. Kyllä jossakin määrin, niin kuin se on aina ollut. Mutta onko se niin vuosien, nyt onko se vähentynyt kiinnostus? Ja nythän se on taas Suomessa aikamoisessa nousussa. Niin. Mutta sitä ei koskaan tiedä. Se ei ole kaupallista musiikkia siinä mielessä, että jazz-levyjä myydään aika vähän. Joo. Että se ei leviä niin kuin sillä tavalla, eikä se tuota. Ei. Se ei tuota Gramex-tuloja muusikoille. Mutta että live-tilaisuuksiin, niissä käy väkeä. Mekin soitetaan tuolla Storyvillessä ja nyt me voidaan soittaa taas kesällä noissa Santa Fe-pihalla. Niin siellä on pilvi pimein. Joo. Se on hyvä merkki. Niin. Että Storyvillessä parhaana iltoina on 500 ihmistä ahtautunut kellariin. Aiku hieno. Joo. Se on hauskaa. Ja muutama sata on aina sitten tuolla Santa Feen pihalla. Joo. On kaunis kesäilta. Joo. Joku tulee ihan sen takia, että siellä soitetaan semmoista ja semmoista musaa. Mutta sitten nekin jotka tulee sinne niin kuin rockin pohjalta, nekin usein jää sitten koko illaksi, joo, kun se rupeaa se musaa. Joo, varmasti. Joo. Semmoista, no kuule. Joo. Mä oon hirveen kiitollinen, että sulla oli aikaa ja jos sä haluat jotain täydentää, niin
pannaan vähäksi aikaa stopparit päälle. Ei anna olla päällä. No. Luultavasti kertoo. Se on erittäin hyvä juttu. Se oli yhtenä juhannuksena. Silloin meillä oli siis Jörgen ja Pentti, Lasonen ja sitten tämä komppipuoli ja Raunu Lehtinen. Ja meidän piti tavata, me oltiin matkalla Ruotsiin soittamaan, siis Turkuun laivalla. Ja meidän piti tavata tämä ylioppilasta olla. Ja tavattiin, mutta Rauno ei näkynyt. Ja kello tuli niin paljon, että meidän piti lähteä. Sitten me lähtiin Mannerheimin tietä pitkin ja me nähtiin sitten, kun Rauno tulee vastaan toisella puolella. Me ei pystynyt kääntymään. Niin. Hänellä oli muska, olisiko hänellä ollut vartuvoita joku semmoinen siihen aikaan se kerrottui. Ja sitten me jatkettiin matkaa tuolta Turkuun hirveän vauhtia, mutta Rauno ei voinut pitää niin hyvää vauhtia. Niin. No sitten me tultiin laivalle. Ja sitten me tiedettiin, että 2 tuntia sen jälkeen lähti toinen laiva. Ja sitten me oletettiin, että Rauno ehti siihen laivalle. Joo, hän ehti ja meillä oli radioyhteys hänen sitten. Joka. Mutta sitten tuli niin kiire Tukholmassa sitten, meidän piti lähteä välittömästi, kun tuota laivalle tuli sinne Etelä-Ruotsiin. Ja meillä oli kuule, oliko se 7 tai 8 keikkaa. Joka paikasta hän myöhästyi, paitsi viimeiset. Kaikki nämä storit, juna oli mennyt rikki ja taksi oli hajonnut. Se oli kyllä siis. Ei voi tehdä muuta kuin nauraa. Niin, kun menee tarpeeksi kordiksi, niin sitten ei voi muuta kuin nauraa. No, hän oli kyllä semmoinen professori myöskin. Että. Niin kuin Lasani myöskin, mutta siis positiivisesti. Positiivisesti mielessä. Ajatukset on tiiviisti jossakin, niin sitä sanotaan hajamielisyydeksi. Aivan oikein. Koska ne muut asiat joo. On sitten vähän soronnoa. Joo, Lasanen kertoo myöskin, että nyt minä kirjoitan kirjoittamaan muista, että kaikki tehdään siis laittaa taskunkin, mutta ei muista, että laittaa taskusta. Aivan, joo. Okei, kiitoksia. Ja me palaamme sitten näihin, joo, näihin levyasioihin ja muihin. Joo, minä tulen nyt, kun minä tulen kotiin tänään, niin minä rupean hakemaan esille nämä levyt. Ja sitten mitä löydät muuta materiaalia, lehtileikkeitä, kirjoita ja valokuvia. Meillä on skanneri täällä. Me skannataan ne suoraan koneelle ja palautetaan sitten albumit. Ja... Onko sulla kuvia meidän orkesterista, kun se soitti tuota noin ylioppilastalolla ulkona? Ei. Se on erittäin hyvä kuva. Joo. Se on joo. Tosi hyvä. Sä, tosiaan, pane vaikka kuinka paljon niitä kuviakin liikkeelle, jaha. Niin tuota, jos niissä on selostuksia, niin hyvä. Mutta sitten me skannataan niistä semmoista mielenkiintoisemmat, että sitten palautetaan se. Joo. Koska tuota, useat ei viitti luopua albumeista. Joo. Mulla on kyllä kassillinen nauhoja, mutta mä tiedän, se kestää niin hirveän kauan. No, mutta jos me kuunnellaan ne täällä. Niin, mutta sinä se väsit siihen, mä luulen. No eikä tos, se on meidän duunia. Onko? Onko sulla paljon tämmöistä hommaa? On. Että et saa liikaa sitten? Vai? Ei. Tää Terttu esimerkiksi silloin, kun sille on haastatellut tehtävää, niin se kuuntelee ja muokkaa ylös sitten, mitä biisejä siellä on. Joo, siellä on ehkä 10 nauhaa. Se on hieno. Tuommoisia 7 000 kiloa. Just joo, ja vuosilta 60, joo. 67. Joo. Se on just oikeeta, se sopisi niiltäkin osin tähän meidän levyajatukseen, että se on tietysti ennen kaikkea mielenkiintoinen se luokkalevy, mutta sitten joo. Myöskin ne nauhat, joita ei ole julkaistu, joo. Koska tämän olevan levyn nimi on Julkaisemattomat. Joo, aivan oikein. Niin. Että jos löydät jotain herkkoa sieltä, siinä muun muassa siinä on nauha, joka on tehty Työväntalolla täällä Helsingissä, kun me soitettiin siellä laiva. Joo. Mä huomasin vaan, kun me kuuntelin tätä nauhoita, kyllä me soitettiin hirveän laiskasti. Siis kappaleiden välissä oli pitkä jaus. Joo. Se tuota, se Bykan akusti hyvin kaikuinen, että, on, joo. Että sitä, se voi olla, että se on sitten vaan niin kuin mielenkiintoista, että sitä ei voi ehkä julkaista. Joo. Mutta jossain kuivemmassa paikassa tehdyt, niin ne voisi olla, oikein mielellään otetaan vastaan. Joo, myöskin siinä voi olla tuota noin radiossa tehtyjä nauhoja. Just joo, nehän on yleensä hyviä. Joo. Kiitos. Kiitos, se oli hyvä, hauskaa.